Hei, mä oon Johanna Rinne ja oon Varsinais-Suomen ELY-keskuksessa töissä Velho-hankkeessa ja toimin vesiosion koordinaattorina siellä, Satakunnassa siis. Tämä otsikko voisi ehkä olla Omat vedet paremmiksi kansalaistoimintaa Satakunnassa, mutta kerron siis myös vesistökunnostuksista tai hankkeista. Tässä esityksessä mä ensin lyhyesti esittelen tämän Velho-hankkeen, jonka esitettäkin on tuolla perällä saatavilla. Sen jälkeen puhun vesistöohjelmasta Satavedestä ja sen jälkeen muutaman sanasen sanon vesistöhankkeista tai kunnostushankkeista, mitä ollaan Satakunnassa viime tai tällä ohjelmakaudella toteutettu. Ja sen jälkeen kerron tästä Omat vedet paremmiksi -kampanjasta, joka on tätä kansalaistoimintaa Satakunnassa. Velho-hanke on noin nelivuotinen hanke, vesien ja luonnonhoidon hanke koko Lounais-Suomen vesistöalueilla tai Lounais-Suomen alueella. Tämän hankkeen budjetti on noin 2,5 miljoonaa ja meitä on semmoinen kymmenkunta henkilöä töissä. Osa meistä on Porissa toimistossa ja suurempi osa tuolla Turun toimistossa. Toteuttajana on tosiaan Varsinais-Suomen ELY-keskus, mutta vesiosiossa meillä on yhteistyökumppaneina Pyhäjärvi-instituutti ja Suomen ympäristökeskus. Ja tässä hankkeessa meillä on kolme osiota. Eli yhtenä on tämä vesiosio, missä ajatuksena on käynnistää vesien hoitosuunnitelman toteuttaminen paikallisesti ja aktivoida paikallisia myöskin tähän vesienhoitotyöhön. Toisessa osiossa, eli luontoosiossa, tehdään 9 hoito- ja käyttösuunnitelmaa Natura-alueille. Nämä alueet on tässä merkitty tässä kartassa numeroilla. Ja sitten kolmannessa osiossa tehdään ranta-alueiden monikäyttösuunnittelua ja koitetaan kehittää bioenergian hyödyntämistä rantaruovikoista. Nämä punaiset pallurat niin kuvaa juuri tätä rannikko-osuutta, eli Varsinais-Suomen puolella ne on tietyt, tai täällä on Oukkulanlahti-Mynälahti-alueella ja sitten Selkämeren rannikolla. Se on laajempi yleissuunnitelmallinen tämä rannikko-osio. Satavesiohjelma on Satakunnan vesistöohjelma, joka on toiminut vuodesta 2002, eli noin 10 vuotta, tai melko täsmälleen 10 vuotta. Ja se on yhteistyöohjelma, jonka tarkoituksena on tehostaa Satakunnan vesien tilan parantamista ja samalla sitten yhteensovittaa näitä intressejä, jotka liittyy vesien käyttöön. Tämän ohjelman sopijapuolet on Varsinais-Suomen ELY-keskus ja Satakunnan ELY-keskus sekä Satakuntaliitto. Tämä keskeisin satavesiohjelman toiminta tapahtuu vesistöalueryhmissä, joita on 4 Satakunnassa, eli pohjoisesta päin Karvianjoki, Kokemäenjoki, Eurajoki, Lapijoki ja sitten Selkämeren vesistöalueryhmä. Ja nämä ryhmät on semmoisia noin 40-60 hengen ryhmiä. Ja siellä on sekä kuntien edustajia, viranomaisia luonnonsuojelupuolelta tai muuta kolmannen sektorin, esimerkiksi järven kunnostusyhdistysten ihmisiä tai muun muassa teollisuuden edustajia. Ja ajatuksena on, että nämä eri vesistöalueen toimijat saadaan yhteen keskustelemaan siitä vesienhoidosta. Satavedessä on myöskin teemaryhmänä Satakunnan ympäristötietoisuus- ja kasvatusverkosto. Ja tässä on nyt muutama asia vaan nostettu, mitä tämä verkosto on viime aikoina tehnyt. Eli viime viikolla järjestettiin taas Satakunnan ympäristökasvatusviikko, jossa oli kouluille tyrkyllä monenlaista vesistöaiheista oppituntia ja tutustumiskäyntiä. Ja sitten toisena tässä ollaan ihan viime aikoina puuhasteltu tuommoista vesistöalias-lautapeliä, joka oli kesällä meillä eka kertaa sitten käytössä. Satavesiohjelma järjestää tapahtumia ja muun muassa 1,5 vuoden välein sitten ohjelmakokouksen, joka on tämmöinen seminaarityyppinen. Myöskin retkiä
Mutta tehtäviin kuuluu myöskin hankeneuvonnan antaminen ja sitten hankkeiden alkuun saattaminen ja avustaminen. Pro-Saaristomeri-ohjelma on Sataveden sisarohjelma tuolla Varsinais-Suomen puolella. Tässä on kuva meidän kummikoulupäivästä, joka on velhohankkeen yksi tehtävä, tämä kummikoulutoiminta. Satakunnan vesistöhankkeista kaivelin hieman näitä netistä löytyviä hankearkistoja. Ja tällä ohjelmakaudella EAKR-hankkeista löytyi noin 15 vesistöaiheista hanketta. Näissä 15 hankkeessa niin rahaa on tullut valtiolta ja EU:lta noin 2 miljoonaa euroa. Ja muuta julkista rahoitusta on ollut noin 2,4 miljoonaa euroa. Näissä on toimina ollut monenlaista, muun muassa vesikasvillisuuden niittoa tai ruoppausta yhdessä hankkeessa. Itse asiassa tässä Kullaan vedet-hankkeessa tehtiin geotuupiruoppausta. Ja sitten on ollut kunnostussuunnitelmin tekoa, muun muassa sekä virkistyskäyttöarvon parantamista. Esimerkki hankkeeksi mä nostin tähän kaksi hanketta, eli Kullaan vedet-hanke on ollut 3-vuotinen hanke, joka on edelleen käynnissä tai tähän vuoteen saakka. Sen budjetti on noin 200 000 euroa ja siinä on tehty kunnostusta 5 järvelle. Siellä on ollut sekä niittoa että ruoppausta ja sitten myöskin tämmöistä perinnemaiseman kunnostusta muun muassa ja tarkempien selvitysten tekoa kunnostussuunnitelmien. Toisena Karhoismajan vesireitit, eli se on 6 järven kunnostushanke Kankaan päässä. Ja siellä on tehty muun muassa laskeutusaltaita ja sitten vesikasvien niittoa muun muassa. Leader-hankkeina on Satakunnassa tehty noin 10 vesistöhanketta tällä ohjelmakaudella. Ja pääosin nämä on ollut suunnitelmia, eli siellä on tehty kunnostussuunnitelmia tai vedenpinnan noston suunnitelmia tai sitten esiselvityksiä. Näissä on monesti ollut toteuttajina sitten järvensuojeluyhdistyksiä tai kyläyhdistyksiä ja keskimääräiset budjetit on ollut siinä 10 ja 20 000 välillä. Esimerkkeinä tähän on nostettu kolme eri hanketta. Pinkkijärvellä on tehty vesitaloussuunnitelmaa, eli siellä on sitten haluttu sekä parantaa virkistyskäyttöä että tasata juoksutuksia. Ja sitten on tehty näitä kunnostussuunnitelmia, niitä oli useampia. Ja sitten oli myöskin esimerkiksi Kokemäenjoella haluttiin parantaa vesistön veneilymahdollisuuksia, että siinä voisi kenties ajatella, että siinä oli tämmöisiä vesistökunnostuksellisia osa-alueita sitten siinäkin hankkeessa. Yhden MAKE-hankkeen olen nostanut tähän, eli Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmasta rahoitettu Porin Ahlaisten vedet, joka päättyi juuri. Se oli useampi vuotinen hanke, jonka toteuttajina oli Porin kaupungin tekninen palvelukeskus ja Ahlaisten kyläyhdistys. Ja Ahlaisten kyläyhdistys juuri vastasi enemmän sitten tästä talkooporukan ja sitten sidosryhmiin sitten yhteydenotoista. Päätavoitteena tässä oli Ahlaisten jokisuisto ja merialueen saaminen elinkeinolliseen hyötykäyttöön. Että tässä muun muassa suunniteltiin merireittejä ja melontareittejä ja tehtiin, siellä on tämmöisiä pieniä juopia, pieniä jokia, niin niille ruoppaussuunnitelmia, mutta sitten myöskin koitettiin virkistää alueen matkailua ja parantaa, kasvattaa virkistysyrittämistä ja tehtiin muun muassa Ahlaisten kylästä esite. Tämä oli luonteeltaan myös tämmöinen esiselvityshanke,
Ja ajatuksena oli, että EAKR:stä sitten voitaisiin hakea toteuttamiseen rahaa. Tämän hankkeen budjetti oli 100 000 euroa ja siitä sitä makerahaa oli noin 75%. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin sanon vielä tästä Velho-hankkeesta, että meillä on myöskin tässä ajatuksena tai on varattu rahaa siihen, että tehdään pilottihankkeita. Ja ajatuksena on, että kaikilla näillä Lounais-Suomen 8 vesistöalueella tai näiden Pro-Saaristomeren ja Sataveden vesistöalueen ryhmien alueilla saadaan tehtyä ainakin yksi pilottihanke. Ja niihin on varattu rahaa ainakin noin 120 000 euroa. Eli tarkoituksena on, että käytännössäkin saadaan jotain tehtyä, vaikka se kyllä, koska Velho-hanketta rahoittaa, tai rahoitus tulee tuolta Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmasta, niin se on sitten myös osittain tämmöistä suunnitelmien tekoa. Mutta muun muassa tuolla Varsinais-Suomen puolella on nyt tehty melontareitti Aurajokeen, että myöskin tämmöistä käytännön läheisempää on osittain. Sitten Omat vedet paremmiksi -kampanja, ja koska mä nyt puhun Satakunnan näkökulmasta, niin sen takia tässä lukee, että Satavesi-ohjelman ja Velhon vesiosion kansalaistoimintaosuus. Nyt Velho-hankkeen aikana tämä Omat vedet paremmiksi on myöskin laajentunut Varsinais-Suomen puolelle, joten se kattaa nyt koko Lounais-Suomen. Tähän Omat vedet paremmiksi -kampanjaan kuuluu meillä kolme osa-aluetta, eli siihen lasketaan vapaaehtoinen vesistöseuranta, mitä ollaan Satakunnassa tehty jo vuodesta 2004. Sitten toisena siinä on ajatuksena, että Satavesi-ohjelma tai Velho-hanke järjestää kursseja. Esimerkiksi on Satakunnassa järjestetty vesikasvillisuuskursseja, ruoppauskursseja hoitokalastuksesta tai sitten muita seminaarityyppisiä päiviä tai iltakursseja. Kolmantena tässä Omat vedet paremmiksi -toiminnassa on tämä kummikoulutoiminta, joka on käynnistynyt Satakunnassa tänä vuonna. Eli keväällä oli ensimmäiset kummikoulupäivät. Me ollaan valikoitu tähän ensimmäiseen vaiheeseen 4 kummikoulua. Ja niille kouluille ollaan pidetty keväällä ne ensimmäiset koko päivän mittaiset päivät. Ja sitten nyt syksyllä on sitten toiset vesistökasvatuspäivät. Ja ajatuksena on, että tässä kokeillaan, että miten tämä toiminta lähtee käyntiin, ja sitten pohditaan, että miten sitä saataisiin jatkettua. Eli ainakin nyt tämä materiaali tulee sitten kaikkien saataville Velhon nettisivuille, mutta myös toivotaan, ettei tämä toiminta jää tähän vuoteen. Tässä on vielä muutama kuva näistä kursseista. Narvijärvellä koekalastusta paikallisten voimin tai avustuksella. Mutta sitten tarkemmin vielä tästä vesistöseurannasta. Eli Satavesi ja Omat vedet paremmiksi on tehnyt Satakunnassa tätä vapaaehtoista vesistöseurantaa vuodesta 2004. Ja tässä menetelminä on ollut näkösyvyyden mittaus, lisäksi tietenkin mitattu veden lämpötilaa, tarkkailtu levätilannetta ja sitten semmoisissa paikoissa, missä on ollut mahdollisuutta havainnoida vedenpinnan korkeutta, niin sitä ollaan tehty, mutta nyt viime vuosina ei ole enää laitettu sitten uusia vedenpinnan korkeusmittareita. Ja sitten viimeisenä kalastuskirjanpito innokkaille kalastajille, mutta myöskin näistä voi havainnoida vaan muutamaa. Näistä suosituimpia on ollut tämä näkösyvyyden mittaus ja levätilanteen tarkkailu ja toki sitten veden lämpötila siinä samalla. Ajatuksena on, että mökkiläiset tai rannoilla asuvat itse alkavat havainnoimaan sitä omaa lähivettään. Ja me järjestetään kurssit, ne on ollut keväisin, ja sitten tarjoamme materiaalit ja annamme näkösyvyyslevyt ihmisille. Ihmiset tarkkailee sitä järvi-, joki- tai merivettään esimerkiksi kerran viikossa, kerran kahdessa viikossa, mutta säännöllisesti kuitenkin.
ja lähettää sitten tulokset meille syksyllä. Ja nämä tulokset, mitä me saadaan, niin ne on sitten kaikkien nähtävillä verkossa. Eli tällä hetkellä ne on kolmessa paikassa. Lounaispaikassa, joka on tämmöinen Lounais-Suomen paikkatietoportaali. Ja sitten Järvivikissä ja myöskin meidän Sataveden nettisivuilla. Tässä on tarkoituksena, että tällä omatoimisella vesistöseurannalla voidaan täydentää tätä viranomaistarkkailua ja saadaan tuloksia, joita voidaan sitten hyväksi käyttää. Esimerkiksi jos on tulossa joku hanke, niin on viranomaistarkkailun lisäksi kenties sitten tiheämpää tarkkailua tai olemassa edes niitä tuloksia. Toisena ajatuksena on toki se, että halutaan motivoida ihmisiä tähän vesistöjen hoitotyöhön. Satakunnassa ollaan vuosien aikana saatu tuloksia noin 35 kohteelta. Tässä on sitten kuva tuolta lounaispaikasta. Nämä siniset neliöt on niitä omat vedet paremmiksi tarkkailupaikkoja, mistä on saatu tuloksia. Ja osoite on siis lounaispaikka.fi. Ja siellä on kohta, mistä saa sitten klikkaamalla tuota neliötä sen kuvaajan auki. Ja tällä hetkellä se on mennyt sillä lailla, että meidän työntekijät, Velho-hankkeen työntekijät, on piirtäneet ne kuvaajat valmiiksi ja lähettänyt sitten lounaispaikkaan ja he ovat lisänneet ne tuonne. Järvivikistä nämä tiedot löytyvät myöskin. Ja tässä on kartalla kaikki nämä omat vedet paremmiksi paikat, havaintopaikat, joista on tullut siis viime vuoden aikana havaintoja. Ja nythän uusia kurssilaisia oli tänä keväänä useita kymmeniä, eli luultavasti tänä vuonna saadaan sitten varmaan ainakin saman verran uusia paikkoja vielä havaintopaikoiksi. Tässä on vielä toinen kuva tuolta Järvivikistä, eli siinä on Köyliönjärveltä mitattu levätilannetta, näkösyvyyttä ja pintaveden lämpötilaa. Siellä on myöskin tekstiosuutena muut havainnot kohta, missä tämä tarkkailija on ollut niin innokas, että hän on myöskin säätilaa havainnoinut. Kenties jos olisi joku näkösyvyyden huononeminen, niin siitä voisi katsoa, että on ollut todella tuulista tai satanut paljon. Omat vedet paremmiksi on myöskin Facebookissa. Eli siellä on ajatuksena, että tiedotetaan ajankohtaisista asioista, koulutuksista tai esimerkiksi näistä meidän kurssituksista tai muista ajankohtaisista asioista. Täällä on esimerkiksi nyt linkattu sitten, kun Turun Sanomat on kertonut tästä Velho-hankkeen rahoittamasta melontapolusta. Meillä on 62 tykkäjää ollut tuossa hetki sitten. Keskustelua ei täällä ole vielä tullut, mutta et kyllä nyt oli ensimmäinen kerta, kun joku halusi linkata tänne heidän itsensä järjestämään tämmöisen keskustelutilaisuuden. Se liittyy ympäristölupiin, jotka ovat kuulutuksella tällä hetkellä. Lisätietoja saa netistä, Velhon tai Sataveden nettisivuilta. Ja täälläkin voitte tarttua kenties hihasta. Meitä on Velho-hankkeesta kaksi muutakin työntekijää kuin minä täällä paikalla, eli Tikanderi Sanna, joka on Varsinais-Suomen puolella koordinaattorina, ja Joensuun Elina, joka on Velho-hankkeen projektihankekoordinaattorina, projektipäällikkönä. Eli heiltä voitte myöskin kysellä. Kiitos.